Mutta tänään on tällainen superpäivä, Helja, yleensä ollut lauantai, eiks niin? Kyllä. Joo, meillä on itse asiassa 20. ensimmäiset edukamessut ja olette todella lämpimästi tervetulleita tähän lauantai-päivän ohjelmaan. Ja sellainen iloinen asia huomattiin, että eilen oli ihan ennätysmäärä kävijöitä, eli 6974, eli lähes 7000, ja se on 1000 enemmän kuin viime vuonna, joten ihan mahtavaa, että olette paikalla. Ja... No mutta tämän keskustelun aiheena ovat koulutusleikkaukset, ja väitän, että varmasti te tiedätte parhaiten ne, että miltä ne oikein tuntuu siinä teidän käytännön työssä. Ja Ville, sinä olet ollut oikein näitä koulutusleikkausten kovimpia kritisoijia. Mä aluksi mietin, että pitäisikö mun sanoa, että Jeanne d'Arc oikein etulinjassa johdattamassa leikkausjoukkoja, mutta en tiedä, onko se sitten osuva ilmaisu. Ja luonnollisesti Petri Honkonen, sä olet puolustanut niitä. Mutta Ville, mitkä on sinun kritiikkisi kärki, mitä erityisesti kritisoit? No mä luulen, että täällä salissa olijatkin, jotka olivat viime vuonna myös vastaavassa tilaisuudessa paikalla, silloin täällä oli kaikki puoluejohtajat, niin me vihreät oltiin vaalialla tosissaan siitä, että kun viime vuosina, jo edellisen hallituskauden aikana ja sitäkin ennen, meillä on tehostettu meidän koulutusjärjestelmää tavalla, jossa monet oppilaitokset oli jo aika ahtaalla ja niin kun ikäluokkien pienentymisen perusteella jo leikattiin rahoja aika paljon, niin sitten todettiin, että tämä tie on käyty loppuun, että se, että nyt ei enää saa leikata koulutuksesta, vaan ne uudistukset, mitä rakenteissa tehdään, niin ne säästöt pitää tulla sitten laadun parantamiseen, opetuksen, pedagogisen tason parantamiseen, täydennyskoulutukseen opettajille. Ja mä oon todella pettynyt siitä, että muut ei ottanut niitä lupauksia vakavasti, mitkä he täällä antoi. Ja jos nyt kysyn yleisöltä, niin ootteko te pettyneitä? On. Mm. Mä luulen, että se on se aika yleinen tunne, että on vähän semmoinen petetty tunne, että ajateltiin, että nyt päästään kehittämään koulutusta, ja se on tosi vaikeaa silloin, kun tehdään historiallisen suuria leikkauksia. No Petri, mitä sinä vastaat? No tilannehan on se, että minä henkilökohtaisesti, niin kuin ei varmasti kovin moni muukaan, erityisemmin nauti, kun joutuu tekemään tällaisia leikkauksia, ja varsinkin koulutukseen näin koulutusihmisenä on kyllä kokenut sen hankalana. Mutta meidän täytyy muistaa, että me samaan aikaan, toisin kuin tässä nyt on annettu ymmärtää, niin tehdään erittäin isoja, merkittäviä, kunnianhimoisiakin koulutuspoliittisia uudistuksia sen ohella, että näitä leikkauksiakin nyt valitettavasti on sitten jouduttu vielä tekemään tämänkin hallituksen aikana. No minä en nyt suinkaan halua tässä ottaa mitään puolta, mutta minä molempia kyllä haastan. Mutta haastanpa nyt sinua, Petri, ihan huvikseni, vaikka kun tällä viikolla on puhuttu siitä tiedeporukan tekemästä arviointineuvoston paperista, että jos alvia nostettaisiin, niin saataisiin paljon rahaa. Että sehän on arvovalinta, että leikataan koulutuksesta, eikä vaikka nosteta alvia. Niin mitä sinä olet mieltä siitä, että miksi te olette tehneet tämmöisen valinnan? No valintoja täytyy tehdä aina silloin, kun hallitus muodostetaan ja lähdetään kohti niitä isoja tavoitteita. No meidän valinta on myöskin se, että kehitetään koulutus samaaikaisesti voimakkaasti ja voimakkailla panostuksilla. Ja tällä leikkaamisen ohjelma, niin kuin totesin, meillä on myös näitä kunnianhimoisia hankkeita. Mm. No Ville, he ovat kautta linjan sanovat, että kukaan ei nauti, mutta pakko on tehdä. Niin mistä sinä ne rahat repisit? Ei ole yhtään pakko tehdä. Että kyllä se on arvovalinta, että haluaa leikata koulutuksesta. Ja tässä niin kuin erityisesti hallituspuolueistahan niin kuin kokoomus on saanut siinä linjansa läpi, että sehän on vanha sivistyspuolue, joka periaatteessa kannattaa koulutusta, mutta neuvotteluissa haluaa aina sen, että talouden leikkaukset ovat niin suuria kuin ne haluavat ja sisältö jää niin kuin toiseksi. Ja tämähän on tämän hallituksen politiikan ongelma, että se ohjelma on ihan kaunis. Monet näistä uudistuksista on sinällään hyviä, mutta kun siihen päälle isketään talousraamit, jotka tulee ihan ilman koulutuksen ehtoja, ilman sitä ajatusta, että jokaisen nuoren oppimispolkua tuetaan, että siellä leikataan hallitusohjelmassa varhaiskasvatuksesta todella rankasti, rajoitetaan varhaiskasvatusoikeutta, leikataan tasa-arvorahoja peruskouluissa, leikataan korkeakouluista, että tavallaan sitä pohjaa leikataan pois, jolla estetään sitä, että meillä olisi koulupudokkuutta, sitä pohjaa leikataan pois, joka luo talouskasvua ja jokaisen nuoren mahdollisuuksia löytää omaa juttuaan, niin se kaikki tekee sen äärimmäisen vaikeaksi toteuttaa niitä hyviä asioita, joita sitten kutsutaan uudistuksiksi. Ja se on niin kuin se törkein temppu, että sitten vähän niin kuin vähätellään näitä leikkauksia. Erityisesti yliopistopuolellahan hallitus on sanonut näin, että olemme olleet tehottomia, että leikkaukset ovat mahdollisuus. No se on niin kuin suoraan sanottuna vittuilua, ja niin yliopistoväki sen on myös ottanut. Okei, no niin. Hyvä. Helialla on ihan kohta saat. Helia,
Joo, kun tässä vähän tuli sellaista, että on pakko eikä ole muita vaihtoehtoja, niin tänä viikollahan on tullut ihan mielenkiintoisia vaihtoehtoja, että muun muassa OECD suositti Suomelle, että kotihoidon tuki on liian pitkä ja sen sijaan nyt päiväkodelta ei pitäisi ottaa rahaa. Ja toisaalta myöskin sanottiin, että, tai tyrmättiin OECD suunnalta nämä koulutusleikkaukset. Että olisiko tässä tämmöinen hyvä, niin kuin ei ole arvovalta kysymys luopua koulutusleikkauksista, kun OECDkin on niitä suosittanut. Ja toinen esimerkki yliopistomaailmasta. Nyt Helsingin yliopisto, Aalto-yliopisto irtisanoo satoja opetushenkilöstöön. Turun yliopisto päätti toisin, eli päätti syödä vähän näitä omia pääomiaan sen sijaan, että mitä tässä, olisiko tässä jotain vaihtoehtoja tälle nykyiselle politiikalle? No nyt kun näistä leikkauksista kerran keskustellaan, niin täytyy muistaa, että nehän tehdään isossa kuvassa vähän niin kuin kolmella eri tavalla. Me tehdään ensinnäkin tätä kuntien normien väljentämistä, mihinkä tämä päivähoito-oikeus liittyy. Toiseksi me tehdään uudistamisen kautta, kuten tässä toisen asteen ammatillisen koulutuksen reformissa, ja sitten kun leikataan, niin leikataan näitä erillisrahoituksia. Toisin kuin edellisen hallituksen aikana leikattiin mittavasti kuntien valtionosuuksia, jotka pureutuu nimenomaan sinne perusopetukseen ja sinne perustyöhön, jota siellä tehdään. Heljan kysymys kuuluu, että oletteko te valmiita miettimään vielä sitä ihan oikeasti, että peruisitte joitakin asioita ja ottaisitte toisen vaihtoehdon käyttöön? Tämä on aika kyllä tai ei vastaus. No mä en ota siihen kantaa. Henkilökohtaisesti on sitä mieltä, että kyllä pitkällä aikavälillä, kun saadaan Suomen julkinen talous kuntoon, niin tämän suunnan pitää olla koulutuksen rahoituksessa toinen. Okei, no miksi se suunta ei voi olla jo nyt sitä? No hallitus on sitoutunut julkisen talouden tervehdyttämiseen ja siinä, kun katsotaan koulutusmenojen osuutta bruttokansantuotteeseen verrattuna, niin nämä leikkauksethan niin kuin siihen mitoitettuna on vielä kohtuullisia, vaikka ne siellä arjessa varmasti ikävästi näkyvätkin. Ville. Niin se ongelma on just tavallaan se, että jos me halutaan, että koulutuksen nojalla Suomen talous nousee ja talouskasvu nousee siitä, että me uudistetaan meidän taloutta, uudistetaan nuorten mahdollisuuksia pärjätä tässä yhä niin kuin pirstaleisemmassa työelämässä, kansainvälisessä kilpailussa, että he oppii niin kuin sellaiset kyvyt, joilla voi aina oppia niin kuin uusia asioita myös työelämässä, niin tavallaan tämä on niin monimutkainen tämä maailma, se, että nyt tässä hetkessä leikataan koulutuksesta, ja leikataan yliopistoista, niin tavallaan se on semmoinen kierre, jossa leikkaukset seuraa toinen toisiaan, koska sitä talouskasvua ei tule, jos me ei olla osaamisen edelläkävijöitä. Ja jos me leikataan osaamisesta, niin tavallaan me ei ikinä päästä siihen vaiheeseen, kun te sanotte, että sitten kun talous voi paremmin, niin koulutus on taas tärkeää, mutta tällä hetkellä se ei ole. Mut puhutaanpa nyt vähän tämmöistä niin kuin ruohonjuuritason asioista. Kuinka moni teistä on töissä varhaiskasvatuksen parissa? Jonkun verran ihmisiä. Ja siellä ryhmäkoot kasvavat ja osa lapsista saa olla osan aikaa ja osa saa olla pidemmän aikaa. Ja on kritisoitu, että hollitupia on tulossa. Miten kaikki pystytään järjestämään ja toisekseen myös, sitten, että miten henkilöstö jaksaa. Mitä te ajattelette heidän niin kuin työnteonsa? Miten ihminen pystyy tähän? Mitä hallituksessa on ajateltu tästä? No totta kai hallitus kantaa huolta kuntien henkilöstön jaksamisesta ja itsekin kun olen jonkun verran nähnyt sitä kuntien kasvatuspalvelujen arkea niin kuntapäättäjänä kuin sitten opettajankin roolista, niin tiedän kyllä, että siellä tiukoilla ollaan jo nyt. Mutta kuten tässä totesin äsken, niin tämä esimerkiksi päivähoidon ryhmäkokoihin tehtävät muutokset, ne on ikään kuin tätä normien väljentämistä, jossa tarjotaan sitten kuntapäättäjille mahdollisuus, jos kunnassa katsotaan tarpeelliseksi, niin tehdä niitä ratkaisuja sen kuntatalouden sopeuttamiseksi. Niin, tosiaan se on siellä kunnissa sitten se ratkaisun paikka. Niin. Ja moni kunta on päättänyt, että se ei näihin lähde. Niin tässä on se ongelma, että tavallaan se, että siirtää sen vastuun sinne kuntiin, että valtionosuudet viedään kuitenkin pois, eli kunta rahoittaa sitten ylimääräiset palvelut itse, jos se ne haluaa edelleen tuottaa, niin köyhemmät kunnat ja kunnat, jotka ei ole niin kuin ehkä kuntapäättäjät arvostaneet itse niin paljon koulutusta aikaisemminkaan, niin he leikkaa nämä oikeudet lapsiltaan pois. Ja tämä, kun katsoo Suomen karttaa, niin tämä on johtanut siihen, että suuret kunnat ja Länsi-Suomen kunnat ovat päättäneet vapaaehtoisesti säilyttää näitä palveluja enemmän. Ja Itä-Suomessa, siellä missä esimerkiksi pojat jo saa tällä hetkellä koulut, niin kuin pärjää aika huonosti kouluissa ja tarvitsisi enemmän tukea, niin siellä on leikattu nämä päivähoito-oikeus ja kasvatettu ryhmäkokoja. Eli tavallaan koulutuksen eriarvoisuus kasvaa.
kasvaa juuri näillä päätöksillä. Ja kaikki asiantuntijat on ollut sitä mieltä, että tämän täyden päivähoito-oikeuden rajaaminen on haitallista. Että juuri ne nuoret, jotka eniten sitä tarvitsisivat, vaikka maahanmuuttajataustaiset nuoret, niin heiltä se oikeus viedään. Ja perheille tulee vähän tämmöinen häpeä tilanne, että heillä on niin kuin häpeä tilanne. Itse pitää mennä sanomaan, että oho, että nyt me ei ollaankin työttömiä tai me tarvitaan tukea, että voidaanko saada erityisoikeus, että lapsi jatkaa täydessä päivähoidossa. Niin se on niin kuin, tämä nöyryytys, sen elementin vahvistaminen meidän kasvatuksessa on täysin väärä suunta. Nyt kun sain puheenvuoron, niin ajattelin ihan Petriltä kysyä, että tässä on nyt aika paljon ollut keskustelua tästä koulutuksen tasa-arvosta, niin oletteko te käynyt keskustelua siitä, että onko siellä huoli noussut myös hallituspuolueiden piirissä siitä, että säilyykö tämä meidän yhdenvertainen varhaiskasvatus, perusopetus ja eri koulutusasteilla. Myöskin se, että pääsee toiselle asteelle jokainen nuori ja niin edelleen. Minkälaista keskustelua siellä käydään näistä asioista? Kyllä tätä keskustelua käydään ja varsinkin liittyen tähän joustavaan siirtymiseen tai tehokkaaseen siirtymiseen eri koulutusasteelta toiselle, missä tämä perusopetuksesta toiselle asteelle siirtymisen turvaaminen ja sen takaaminen on kyllä aivan keskeinen juttu. Kyllä siitä käydään keskustelua ja se on myös pohdinnassa nyt, kun tämä nuorisotakuuta viedään yhteisötakuun suuntaan. Ja myöskin sitten tässä ammatillisen koulutuksen reformissa pitää muistaa, että nyt kun tässä Ville Niinistö antoi ymmärtää, että tämä hallitus vähän niin kuin tekee tämmöistä näpertelyä tämän koulutuspolitiikan osalta, niin tämä toisen asteen ammatillisen koulutuksen reformi on koulutuspoliittisesti suurin uudistus, mitä Suomessa on tehty sitten koululakien uudistamisen. Okei, kerro mitä hyvää se tuo. No se tuo monenlaista hyvää. Siinä pyritään esimerkiksi tehostamaan sitä koulutuksen suorittamista, olit sitten aikuisopiskelija tai nuorisoasteen opiskelija siten, että näiden raja-aitoja madalletaan. Nythän meillä on monenlaisia byrokraattisia esteitä siellä koulutuksen sisällä. Aha. Pyritään siihen kontaktiopetukseen enempi panostamaan ja muutenkin saamaan ne tehot ja hyödyt, mitä siellä onkaan seinissä tai muualla, nimenomaan siihen opetukseen. Ja täytyy sanoa, että OAJ:n mielestä tässä ammatillisessa reformissa on paljon hyviä tavoitteita. Se ongelma on vaan se, että samaan aikaan tehdään satojen miljoonien leikkaukset, joiden summa on niin valtava, että se vastaa jopa 4000 opettajan työpanosta tai lähes 20 000 opiskelijapaikkaa. Et varmaan Petrikin on tästä tietoinen, niin. Mutta että huoli tietysti on siinä paitsi omista työpaikoista, niin tietenkin myös siitä, että miten nuoret pääsee koulutukseen, jos opiskelijapaikkoja karsitaan. Varmaan siellä Petrinkin kotiseudulla niin. Tuttu ongelma. Petri nyökkäilee tässä kovasti. Niin. Joo, siis kyllä tämä ongelma on tiedostettu ja siihen on haettu mallia, jolla pystytään tämän leikkauksen yli ikään kuin pääsemään ilman, että opiskelijoiden koulutukseen pääsy olennaisesti vaarantuu. Okay. Ja näin sen kuuluukin mennä. Siis mä oon sitä mieltä, että toista astetta pitää uudistaa ja se, että lukiot ja ammattikoulut käyttää enemmän samoja tiloja, voidaan hyödyntää etäopetusta. Ne on tapoja varmistaa, että esimerkiksi oppilaitoksia voi säilyä lähellä nuoria niin, että ei tarvitse kauas muuttaa koulun perässä, jos osaopetuksesta on esimerkiksi etäopetuksesta. Että voidaan saada kustannustehokkaammin tuotettua palveluja. Siinä on paljon hyvää, mutta tässä on jälleen se sama perusongelma, kun hallitus leikkaa vaan niin paljon, niin hyvätkin uudistustavoitteet hautautuu sen alle, että se leikkaus, talouspolitiikka tulee määrääväksi, ja silloin ne koulutuspoliittiset hyvätkään tavoitteet, niin niitä ei pystytä toteuttamaan niissä raameissa, kun koulutuksen saatavuus heikkenee. Ja silloin mun vetoomus vaan hallituksella on se, että kun aika yhtenäinen viesti varmaan tältäkin porukalta tulee, että uudistuksia ollaan valmiita, mutta ei sellaiseen, jossa niin kun leikkausten määrä on niin suuri, että se arki opettajalle muuttuu mahdottomaksi, ja ne ryhmäkoot kasvaa, niin silloin hallituksen pitäisi perääntyä ja kehysriihessä nyt palauttaa rahoja koulutukseen. Niin mä uskon itse siihen, että ensin tehdään uudistukset, ja silloin kun uudistukset tuottaa hyvää, että nuoret valmistuu paremmin, paremmilla tiedoilla, nopeammin, tehokkaammin, niin sitten sen jälkeen niin kun se tavallaan taloudellinen tehokkuus ja kustannustehokkuus parannuu sen seurauksena, ja menetkin voi pienentyä. Mutta jos rahat leikataan ekaksi, niin uudistaminen on vaikeaa, eikö niin? Mitä tulee tähän hallituksen digitalisaatiokärkihankkeeseen, niin mä oon siitä henkilökohtaisesti erittäin innostunut. Ja opettajana iloitsen siitä, että siihen tähdätään nimenomaan sitä opettajan koulutusta parantamalla ja opettajan täydennyskoulutusta lisäämällä. Eilen julkaistiin sellainen OAJ:n mainio selvitys tästä digiloikasta. Ja siinä todettiin ongelmaksi nimenomaan se, että opettajien oma osaaminen ei ikään kuin riitä.
ja siihen tarvittaisiin sellaista vertausohjausta. Ja nimenomaan tähän tavoitteeseen pyritään, ja siihen on myös varattu 10 miljoonia resurssit tähän digiloikkaan. No mitä Ville sanot? Minusta uudet opetussuunnitelmat on aika hyvät, ja monet kunnat ja koulut ja opettajat on käyttänyt siihen paljon aikaa, että ne on tehty ja tämä niin kuin digiloikka on osa sitä kokonaisuutta. Mä arvostan suuresti Kari Uusikylää, joka on pitänyt hyviä puheenvuoroja siitä, että koulujen kehittämisessä pitää olla niiden koulujen ammattilaisten ja asiantuntijoiden kasvatusopillinen tieto siellä keskiössä. Ja silloinkin, kun tehdään tällainen, että otetaan uusia välineitä käyttöön, pelillistä oppimista, niin siinäkin avainasia on se, että opettajien täydennyskoulutus, opettajien mahdollisuudet räätälöidä se opetus niin kuin ryhmän sisällä kunkin nuoren tarpeisiin, niin tavallaan siinäkin pedagogiikka on se, joka on tärkein. Että tabletti on vain väline. Digiloikka kannattaa tehdä, mutta jos se tarkoittaa muualta leikkaamista ja toimintaedellytysten heikentämistä ja sillä ajatellaan, että saadaan säästöjä, niin se voi tuoda jopa haittaa. Okay. Eli tässä pitää olla tarkkana. Se on hyvä asia, mutta se ei ole mikään silleen niin kuin pyhä graalin malja, joka korvaa kaikki muut ongelmat. Eli mä sain sen käsityksen, että te ette ole valmiita hallituksessa harkitsemaan uudelleen mitään leikkauksia. Jos mä olen väärässä, niin korjaa. Tässä on hyvä kuulijakunta, joka voi twiitata tämän uutisen tästä eteenpäin. Okei, ette ole valmiita, niin mikä on sitten ratkaisu? Mikä auttaa A, heitä jaksamaan, B, ihmisiä oppimaan, C, Suomea pitämään kilpailukykyään entistä paremmin yllä ja löytämään innovaatioita, joita löytyy vain perustutkimuksen kautta? Mikä on ratkaisu? No ratkaisu on tietenkin se, että me viedään nämä uudistukset, mitä meillä nyt on käsillä, mahdollisimman tehokkaasti ja sitä koulutuksen kenttää kuunnellen läpi. Niin että se arjen työ ei vaarannu, pyritään ottamaan sieltä pois, mikä ei vaaranna sitä opetusta ja oppimista, joka on kaikkein tärkeintä, tuetaan ikään kuin sitä kautta myös henkilöstön jatkamista. Pistetään tämä julkinen talous kuntoon, luodaan kasvuedellytyksiä, esimerkiksi tätä elinkeinoelämän ja korkeakoulutuksen yhteistyötä parantamalla, mikä on muuten yksi kärkihanke kanssa, ja sitä kautta saadaan Suomi nousuun ja jatkossa myös parempaa kasvua, talouskasvua ja sitä kautta koulutuksen rahoitusta parempaan suuntaan pitkällä aikavälillä. Tätähän me kaikki toivomme. Mitä sanoo vielä Ville? No pari asiaa, mitä pitäisi tehdä, vaikka hallitus on niin kuin tekemässä näitä leikkauksia, niin siis voisi siltikin tehdä joitain asioita paremmin. Yksi on päivähoidon saatavuus kaikille lapsille ja nuorille. Nyt pitäisi helpottaa ja vähän ohjata jopa sitä, että esimerkiksi maahanmuuttajataustaiset nuoret, turvapaikanhakijoiden lapset tulisi mahdollisimman nopeasti päivähoitoon. Se auttaisi kotoutumista ja myös vanhempien äitien kouluttautumista, että he ei täysin eristäydy yhteiskunnasta. Että siellä on paljon eri asioita, mitä voi tehdä varhaiskasvatuksen pedagogisen niin kuin osaamisen vahvistamisessa ja sitten sama peruskoulupuolella, että vahvistetaan tätä niin kuin opettajien täydennyskoulutuksen ja niin kuin kasvatuksellisen panostuksen kautta sitä sisältöjen kehittämistä. Et siinä niin kuin pelillinen oppiminen ja uudenlaisten oppimusmetodien hyödyntäminen on iso mahdollisuus, että oppilaathan nykyään osaa jo monia asioita ennen koulua, että se kirjo on laajentunut. Niin kaikkea tämä, täällä on paljon innostavia asioita, joissa vaikka Salberg on kirjoittanut ja niihin pitää tarttua, mutta mun viimeinen viesti on kuitenkin edelleen se, että koulutusleikkauksien mittaluokka on vaan niin suuri, että jos 5000 yliopistohenkilökunnan jäsentä heitetään pihalle, opettajia peruskouluista, varhaiskasvatuksessa hoitajia, tuhansia, niin kyllä tässä pitää niinku hallituksen perua ja ainakin vähentää näitä leikkauksia, jotta nämä uudistukset olisi mahdollista viedä järkevästi läpi. Okei, hyvä. Täällä täytyy sanoa, että yleisö on hyvin tasapuolinen ja valveutunut. Täällä myöskin kyllä Villelle tulee palautetta siitä, että jokainen lapsi, joka syntyy Suomeen, niin saa heti 18 000 euroa velkaa kättelyssä. Ja toisaalta sitten täällä myös sanotaan, että eikö ole opittu lamasta mitään, että samat virheet toistetaan mitä edellisenkin laman aikana. Et ehkä tässä tuli molemmille terveisiä. Meidän täytyy varmaan tämä osio tässä päätellä. Mutta hei, kiitos teille ja kiitämme. Annetaan teille aplodit.